toimitusjohtaja ja yksi perustajista. Ja on tosi mahtavaa tunne olla tässä kertomassa tästä Heiber-paketista ja olla näin hienon kollegiaalisen joukon kanssa tässä. Nimittäin tämä Frostmon tarina hirveästi eroaa näistä tyypistä yrittäjätarinoista. Eli 8 vuotta sitten näin jälkikäteen katsottuna muutama hullu lähti tekemään jotain, mitä me ei ihan täysin ymmärretty. Ja monta kertaa käytiin hyvin lähellä konkurssia, mutta sitten kun ei anneta periksi ja pelataan päätä tarpeeksi seinään, niin muutama vuosi sitten alkoi voimakas kasvu ja ymmärrettiin, että mitä tästä pitäisi tehdä toivottavasti. Eli nythän meillä ei ole vielä mitään varmuutta siitä, että Frostmon menestys, mutta ainakin tässä on annettu meille mahtava mahdollisuus rakentaa jotain tosi isoa. Eli mikä tämä Frostmon nyt sitten on? Suositulla 3 kohdan konseptilla. Kerron ekaksi, että mikä on se ongelma, jota me ratkaistaan, sitten toiseksi, että miten me ratkaistaan se ongelma ja kolmanneksi, että mitä me aletaan seuraavaksi tehdä. Eli ensimmäinen ongelma, mitä me ratkaistaan. Ongelma, mitä me ratkaistaan, on se, että verkkopalveluiden käyttöliittymien jatkuva kehittäminen on todella vaikeaa. Verkkopalveluilla tarkoitan siis nettisivuja ja mobiiliapplikaatioita, joita käyttää joko älykännyköillä tai tietokoneilla. Tämä kuulostaa nyt siltä, että hei, eihän tässä ole mitään ongelmaa. Verkkopalveluilla kehitetään koko ajan. Tämä ongelma johtuukin siitä, että kyllä perinteisesti tällä verkkopalvelulla voidaan hyvin hienosti suunnitella ja launchata. Se on pitkä projekti, oikeastaan vaikka vuosia. Ja sitten kun se on ulkona, niin sitten odotetaan, että nyt tulee rahaa sisään ja sitten rakennetaan muutaman vuoden päästä uusi versio tästä verkkopalvelusta. Ja valitettavasti se ei enää nykypäivän internetissä toimi, koska kilpailu on niin kovaa. Esimerkiksi hinnalla on hirveän vaikea kilpailla, kun vertailutus on niin helppoa. Eli se verkkopalvelu, joka parhaiten puhuttelee juuri sua, niin se on se voittaja. Ja jotta siihen päästään, niin tätä verkkopalvelua pitää pystyä sitä käyttöliittymään, kehittämään jatkuvasti ja vielä kohdennetusti. Ja tämä on tosi vaikeaa sen takia, koska näihin verkkopalveluihin ja erityisesti verkkokauppoihin liittyy todella monimutkaiset taustajärjestelmät. Eli se on miljoonia rivejä koodia esimerkiksi, joka hallinnoi inventaariota tai hoitaa laskutus. Ja sen takia se käyttöliittymän kehitys on tosi vaikeaa. Tämä on se muu. No miten me se ratkaistaan? Täytyy myöntää rehellisesti, että ollaan tosiaan aika jästipäin, koska meni tosi monta vuotta siihen, että me ymmärrämme, että ratkaisu on loppujen lopuksi tosi yksinkertainen. Me nimittäin siirretään se käyttöliittymän kehittäminen sieltä monimutkaisesta taustajärjestelmästä suoraan loppukäyttäjän laitteeseen. Eli esimerkiksi tuohon älykännykkään, mikä sulla on siinä pöydällä siihen tablettiin tai sitten läppäriin. Eli suoraan siinä loppukäyttäjän selaimessa me luodaan uudelleen se käyttöliittymä. Ja se mahdollistaa sen, ettei tarvitse koskea niihin monimutkaisiin taustajärjestelmiin. Eli tämä on radikaalisti perinteisiä käyttöliittymäkehitysmenetelmiä nopeampi, halvempi ja myös riskittömämpi, koska kyllä ne taustajärjestelmät edelleen tarvitaan, että laskutus pelitetään. Mutta me ei kosketa sinne, eli siitä voi huolehtia erikseen ja sitten tämä käyttöliittymä rakentuu erikseen. Meidän asiakkaita on Suomessa muun muassa Finnair, Veikkaus, SOK, media-alallakin useita isoja yhtiöitä, Alma Mediaa, Alma Mediaa, edes poispäin. Kansainvälisillä areenoilla niin muun muassa Toblerone ja Milka Suklaan emoyhtiö Mondelez, Euroopan suurin urheiluvälineketju Decathlon, Dressmann, yhteensä noin 1700-1800 eri verkkokauppasaittia ympäri Eurooppaa. Me kutsutaan englanniksi tätä menetelmää nimellä Single Tag User Interface Development. Se viittaa siihen yksinkertaisuuteen tai vaan tämä yksittäisessä saitilla. Eli ratkaisu on se, että me siirretään tämä käyttöliittymän kehitys loppukäyttäjän selaimeen ja silloin sitä voi kehittää jatkuvasti ja näin niistä palveluista tulee paljon parempia kaikille. Kolmas kohta, eli mitä me tehdään seuraavaksi. Me ollaan 5 vuodessa kasvettu 10 tyypistä 100 ammattilaiseen. Meitä on 40 eri maasta. Seuraavan 5 vuoden aikana tullaan kasvaa 1000 ammattilaiseen. Tämä kertoo siitä, kuinka tärkeää tällainen kasvurahoitus on näille meidän kaltaisille yhtiöille. Jos ajatellaan, että Suomessa saataisiin 50 tällaista firmaa, niin se olisi 50 000 uutta työpaikkaa. Ja tämä on vielä erityisen tärkeää, jos ajatellaan tätä huipputeknologia-alaa, koska kuten Jenkeissä sanotaan, niin
softa tulee syömään kaiken. Eli meillä pitää olla sitä ohjelmisto-osaamista täällä. Sen takia meidän pitää pystyä synnyttämään tällaisia ohjelmistoyrityksiä, joilla on riittävä markkinaosuus kansainvälisesti, koska muuten ohjelmistosta tulee epärelevanttia. Eli se on nyt se, mitä sitten me seuraavaksi teemme. Satsaamme tällä mahtavalla rahoituspaketilla erityisesti Euroopan markkinoihin ja Kaakkois-Aasiaan, myöhemmin Yhdysvaltoihin. Me ollaan myös tosi kiitollisia eri tahoille, kuten myös Finnveralle ja Tekesille, jotka ovat meitä alusta tukeneet. Mutta totta kai myös kaikille tiimin jäsenille, jotka ovat olleet rakentamassa tätä hurjaa polkua tähän mennessä. Myös meidän asiakkaille, erityisesti suomalaiset yhtiöt, tosi rohkeasti lähtenyt alkuvaiheessa tähän messiin. Ja sitten tietysti meidän sijoittajat. Kiitos heille, myös Risto Siilasmaa, joka meidän vuoksi on sijoittamassa. Kiitos teille kaikille teidän ajasta. Jos tästä höpötyksestä nyt siis jotain kannattaisi muistaa, niin jos teillä on verkkopalvelu, oli se kuinka monimutkaisesta Lego-palikoista tahansa rakennettu, niin Frostmon-ohjelmiston avulla sen käyttöliittymän kehittäminen on helpompaa ja nopeampaa kuin millään muulla menetelmällä. Kiitos.